lahti 4-100. Nukk Leippanen 6 miinus kiireellä. Ja tänäkin taistelut, ne päättyvät sitten tässä rallissa tähän. Nyt tulee sitten vähän ulosajoa toinen toisensa perään ja ei homma oikein etene. Tänäkin jää sinne reitin varteen ja siellä näkyy surullisen näköinen Ford Fiesta VRC. Paikoin tosi hyviä suorituksia, kuten aiemminkin oli puhe, mutta paikoin sitten taas ihan käsittämättömiä virheitä tänäkillä. Markko Märttinin jälkeen Urmo Aava yritti nousta huipulle virolaisista rallikuskeista ja nyt sitten Ott Tänak tekee sitä samaa työtä. Mutta Jarkko Nikara, hän nousee kilpailussa sitten tämän erikoiskokeen jälkeen jo 5. Joo, ihan hyvin tuli, ei mitään. Että, joo, Tanakki oli siellä tiesivussa, että nyt ollaan 5, niin ruksaamalla koitetaan nousta vielä palkinnoille tästä. Just went wide and hit the barrier. That's it basically. Niin, siinähän se oli. Mitä pääsitään sitten turhaa siinä vitsiä vääntämään, kun ottaa päähän sen verran, että riittää. Ott Tänak siis keskeyttää, Jarkko Nikara nousee 5. Lööp-kilpailun kärjessä 2 erikoiskoetta ajamatta. Onko Latvalalla sittenkin saumaa haastaa Lööp? Entä Ösperillä?